Lepopäivän kunniaksi aina Villellä on vähän tämmöisiä syömisvapauksia, niin me lähdemme katsomaan nyt, että mitä antaa meille Pyynikin munkkikahvila. Ensimmäinen munkki tuhottu. Tylsä sokerimunkki. Mulle pitäisi olla aina jotenkin möhönäkettä sillä sisällä, mutta Ville on tommonen... Sä olet tommonen vanha aika. Herttile ja Villehän täällä innostuu. Otti 2 munkkia, mutta kuulemma pitää vielä hakea lisää, niin... Mäkin oon hakea lisää. No niin, kun täällä on loppuun myynty... Mä otan raspberry-juurki. Loppuun myyty pulju, niin täältä nyt viimeisiä viiää. Ei täällä ollut mitään. No, Kiitos, mutta joku pitää ottaa kuitenkin. Niin jo. Me tullaan nyt näyttämään, että me eletään ihan tavallista elämää, arkea. Ja totta kai nuo kisamatkat sitten on aina semmonen reissu niin kun erikseen, niin se tulee hyvää matkaa teille varmastikin. Ei ole mitään suunnitelmaa videoille tai aihepiirejä, vaan kuvataan mitä kuvataan. Jukolauta. Harvoin siis käy näin, mutta silloin kun käy, niin kyllä se saatana sieppoo. Aloin tossa laittaa aamupalaa ja huomasin, että perkeleen valkuaiset loppu. Sain kyllä vähän, mutta en riittävästi, niin ei muuta kuin lähdetään käymään kaupassa. Onneksi tuossa kauppa on lähellä. Mutta Jenkeissä taisi niin äärimmäisen helppoa. Siellä ei menisi oikeasti kuin 5 minuuttia, niin ne munat olisi helvetti tuossa ovella. Mutta ei. Mutta on todella harvinaista, että mulla jotakin niin unohtuu tai jää. Koska mä oon hyvin tarkka siitä, että tärkeitä ruoka-aineita täytyy löytyä ja paljon. Ja aina pitää olla hätävara ja hätävara, mutta nyt on käynyt kämmi. Mutta onneksi asia on korjattavissa. Ja tiedän, että ruoka-aineita voisin korvata milläkin, mitä pystyn käyttämään, mutta sitten kun tahtoo jotakin, niin se tahtoo. No niin, eli hyvää sunnuntai huomenta kaikille. Kello on täällä 6 ja aamut täällä lähtee aina silleen liikkeelle, että mä herään, käyn katsomaan painon ja nyt sitten kun alkaa tietyllä tapaa nyt niin kuin tarkat ajat, niin Ville herää, tsekkaa mun kunnon, laitetaan Ramille infoa meidän, että miten lähdetään tähän päivään, kalorimäärät jne. Ja sen jälkeen mä sitten laitan nämä aamupalapuuro-hommat valmiiksi, laitan jääkaappiin ton jäähtymään ja sen jälkeen mä hyppään tekemään ton aamuaerobisen. Niin tää on aina semmonen perinteinen juttu, miten täällä lähtee aamut käyntiin. Lisää. Täällä on tapahtunut merkittävä improvementti. Kuningas Heivarin olutta on kyllä hyvä. Tää on kuivunut täältä. Ruvetaan olemaan tosi lähellä. Vielä en voi kyllä huutaa, että valmis, mutta ei kaukana olla. Ja sitten aina vielä ennen tätä mun aerobista, niin laittelen mun aamupalahomman valmiiksi, koska mä en halua, että tää on lämmintä, kun mä täällä on syömään. Niin tän tästä keitän valmiiksi. Tää oli alun perin jauhoa, mutta alkaa täältä vähän niin kuin puuroutumaan niin sanotusti. Ja tän mä heitän sitten jääkaappiin oottelee ja veivaan luonmasinan kanssa tossa. Ja siitä sitten syön Villen kanssa aamuskit yhdessä. Siinäpä on sitten mun aamuski aika lailla ready. Ei näytä niin herkulliselle mitä tämä on, mutta kasa kaikenlaista. Tuohon heitän sitten päälle vielä nää. Plus rasvan lähde. Iso kuppi kahvia, niin ai että. Tää on herkkujen herkku. Näillä lähtee. Ja sitten tää kaikki on kylmää. Niin kuin on sanonut, niin en syö mitään ruokaa lämpimänä, koska kylmänä kaikki on vaan paljon parempaa. Mun muru siinä aina joka aamu istuu ja oottelee, että mä aloitan kahvit ja aamupalat ja kaikki. Joo, ei tässä oikein ole muuta. Tästä mä odotan. Niin jo. Siinä se aina nököttää. Mä niin tykkään.
Se on huomenta päivää täältä melkein paukkupakkasen keskeltä. No ei nyt ihan, mutta No on. Ei kauhean kaukana. Aika surkeeta. Saa olla kyllä ihan pitkää takkia ja melkein töppöstä jalassa. Ja kohta hikoillaan. Kyllä. Mutta nyt ollaan menossa aamutreenille. Aamut tai päivät etenee aina samalla kaavalla. Joka ikinen päivä. Ihan sama missä ollaan, niin samalla tavalla mennään. Ja nyt ollaan sitten tosiaan menossa päivän ekalle treenille. Ja nyt on vuorossa selkää ja pikkusen taka-olkapäitä. Kyllä. Se on päivän. Haastavin treeni, mikä on henkilökohtaisesti mulle kaikista haastavin, mutta On, ja sen takia se on tässä lepopäivän jälkeen se lihasryhmä, mihin halutaan antaa eniten fokusta. Viime kauden jälkeen se oli jalat. Ja nyt se on nyt jalat on sillä tasolla, missä niitä pitää ollakin. Niitä vaan tietenkin totta kai niitä treenataan edelleen kovaa, mutta niitä ei niin priorisoida sillä tavalla, että nyt selkä on nyt prioriteetti ja sen takia se tosiaan treenataan lepopäivän jälkeen. Jaksaa sitten painaa sen kovan selkätreenin tähän aamuun ja sitten sen jälkeen vähän syöpötellään ja lepäillään ja tehdään. Töitä on tälle päivälle luvassa aika paljon. Niin tää kiristyy tästä, niin ei täällä tuo nahka kiristyy ja täyttyy toi lihassa on tyhjäyttä. Niin viikon sisään se on reilusti. se on semmonen, että kuinka monesti olisi tehnyt fiilis vaan niin tänäänkin. Vaikka, no vitsi, mä teen samalla kuin viimeksi, samalla painolla tai näin poispäin, mutta ei se auta. Ei se vie mua eteenpäin. Tavallaan tieto siitä, että jos mä niin tekisin, niin mä valehtelisin itselleni. Mulla on ihan sama mitä vaikka tietyllä tapaa niin kuin Ville ajattelisi, mutta se, että mulle tulisi itselle sellainen paskafiilis, että mitä vittua, että eihän mä antanut itselleni kaikkea, niin ei. Jos mulla on sanottu, että se on 80 grammaa jotakin, niin se on 80 grammaa. Se ei ole 70, se ei ole 90, vaan se on 80 grammaa. Ja sitten kun mä menen illalla nukkumaan, niin mä tiedän sen, että kaikki päivän jutut, mitkä vaikuttaa mun kehitykseen, minuun, kaikkeen, niin mä oon tehnyt ne just eikä melkein. Sä oot antanut kaikkes joka ikinen päivä. Me ollaan treenattu kovaa yhdessä. Ja mä tänään sulle sanoin se salilla, että mua ei nyt niin ihan hirveästi kiinnosta pyöritellä sua pumpulissa, vaan mä haluan, että sä oot 10.10. parhaassa kunnossa niin ikinä. Että niin se pumpulissa pyörittely on nyt sitten niin kuin, se nyt ei passaa tähän. Ei. Koska niin kuin Ville sanoi tuossa yksi päivä, kun mä sanoin jotakin, niin Ville sanoi, että se on vaan tunne. Ja mä ajattelin, no vittu niin, se on vaan tunne. Ville tuolla näkyy mua jo oottelee ja koisaa koviasti. Tää on mun perinteinen, mä aina teen tänne. Sitten ei muuta kuin menoksi köllöttelee.
mä kurssisin. Joo. Oi vitsi, semmoiset päikkärit. Ai, nyt mennään katsomaan, että mitä se Paula siellä oikein mulle keksii. Evästä mennään kurkkaan. Herralta tuli käsky, että hän haluaa häneltä tekevät mieli makiaista. Nyt tulee makeeta. Siihen vähän pellava siemenrouhetta, kun se oli. Jotain semmoista päällä ja täällä on sitten Paulan systeemit. Mä en tiedä kuvauskunnassa jo, mutta siinä on joku hemmetimoinen puuro ja vähän kananmunan valkuaista päällä. Ja Mäjäys. Sitten vielä rasvan lähde vetastaan tähän. Kyllä, näillä sitten jaksaa vetää kakkostreenin tuossa vähän päästä. Pre-workoutit huivissa. Se on tyhjä. Nyt No voi niin. sanoa, että se on tyhjä. Aina niitä naisia saa odottaa. Joka ikinen kerta. Paitsi, että mä kuulen siitä vähän liian usein, että mua saa aina odottaa. Mutta mitenköhän se nyt menee oikeesti? Tuossa aina odottaa. Viimeisiä treenejä Suomen maassa. Kyllä, se on just näin. Ei tarvitse enää pistää pitkiä vaatteita päälle, kun lähdetään jumpalle. Niin Ei hirveästi vituta. ei, pärjää vähän vähemmälläkin. Ja tää on nyt meidän tämmönen ensimmäinen video. Halutaan vaan tuoda näissä videoissa esille tätä meidän tavallista arkea. Tämmönen päiväkirjatyylinen. Kyllä me sinne varmaan jotain treenejäkin laitetaan, mutta se, että ehkä ei nyt mitään kokonaisia treenejä lähteä kuvaa. Ne voi olla vähän tylsiä, mutta justiin ehkä vähän semmoista jotain, että pikkusen sitä ideologiaa, millä tavalla treenataan sitten, kun tosiaan siellä Instagramissa nyt ei selkiä ne asiat, 3 sarjaa vaikka jotain prässiä tai jotain, niin ei kukaan jaksa katsoa 3 sarjaa prässiä missään Instagramissa. Niin ehkä tänne tulee vähän semmosia jotain, että mitä se, ehkä pikkusen semmoista koontia, että mitä ne treenit pitää sisällään. Kaikenlaiset väännyt käännyt. Ja sitten seuraava video, sitä me ruvetaan kuvailemaan sitten, kun lähdetään sinne kohti Dallasia. Mä alkoi hymyilyttää heti, koska tähän sisältyy myöskin se pakkaaminen. Se on mielenkiintoista, että miten se meillä tapahtuu. Mullahan ei ole mitään virkaa. No ei, ja siihenkin on kyllähän perustelut, mitkä mä tulen kertomaan. Kyllä. No, tullaan näyttämään, mutta nyt on aika helppo silleen lähteä, kun oikeastaan mitään tarvitse mukaan. No ei paljon kyllä. Että viimeksihän sinne lähti lisäravinteita, varmaan 30 kiloa. Mutta nyt kun valmennuksen myötä kaikki on muuttuneet, niin todellakin kaikki on muuttuneet. Joo, lisäravinteet oli vähän hyödyttömiä meille. Tullaan kertomaan näistä asioista sitten lisää siinä, kun puhutaan tästä valmennuskuviosta vähän enempi. Tässäpä oikeastaan näitte ihan hyvästikin jo tätä meidän perusarkea elämää, mitä se pitää sisällään. Halutaan tehdä tästä enemmän semmoista päiväkirjamuotoista, että pääsette oikeasti seuraamaan meidän ihan tuiki tavallista arkea, mitä kaikkea se pitääkään sisällään. Ja toki sitten seuraavassa jaksossa pääsette seuraamaan sitä meidän arkea tuolla Jenkeissä, että millä tavalla se siellä menee. Että ihan samat asiat tehdään, mutta eri puitteissa ja Pyynikin munkkikahvila ihan huikeamasta onkin. Mutta
siellä ei nyt sitten luonnollisesti käydä, kun ollaan Dallasissa, niin käydään vähän Eri erilaisissa paikoissa. Kyllä, ja varmaan seuraava video alkaa sillä tavalla, että pääsette näkemään meidän pakkailuhommia. Ja täältä lähtöä sitten tonne. Joo, pääsette näkemään, että millä tavalla matkalaukut pitää pakata. Kyllä. Mulla on siihen ihan oma juttu, että sanottaa siihen. Sut on siitä asiasta niin kuin... Ulkoisesti. Sut on irtisanottu siitä. Kyllä, ihan hommasta. tyysti. Mut joo, tämmöstä. Kiitos, että olette mukana ja nähdään ensi videolla.